Erittäin paljon tervetuloa, Munamies. Onko Munalla ollut kisa katsomaan lätkäkisoja, ajatellaan? Kyllä me katsoimme sitä ystävien kanssa. Mutta minua kyllä pelottaa niiden miesten puolesta, kun niillä saattaa mennä kuori rikki. Onneksi niillä on kypärät. Pelaako Munamies itse jotain joukkueen lajeja? En ole pelannut. Olen yksilöpelaaja. No kun sä oot tällainen hyvän tahdon lähettiläs, niin kerro heti tähän kärkeen niin muutama lasten kasvatusvinkki. Minun mielestäni lapsille täytyy antaa aikaa ja paljon lämpöä ja heille täytyy olla rehellinen. Ja se on erittäin tärkeää. Näin varmasti. Kuules Muna, sulta on ilmestynyt Munamiehen maailma niminen levy ja siellä on sun kavereita paljon vierailemassa levyllä. Keitä sieltä kuullaan? Siellä kuullaan ainakin Mikko Zetterberg ja sitten minä sain uuden tuttavan Michael Monroesta, joka piti erittäin paljon saksofonisoitosta ja huuliharpusta. Niinpäs niin, tuu vaan Janitelle viereen. Sulla on täällä Munamiehelle ystävä. Onkos tämä tuttu? Ei ole tuttu. Hei, kuka sinä olet? Tämä on meidän toimituksen pöytä. Onkohan se sun kauan kadonnut sisko? En tiedä. Hän on Mikko. Hiljaisempi on. Hän on kovin hiljainen. Harvinaisen saman näköinen kuin teikäläinen. Ja kiiltävä, kyllä. Joo. Munamies Kerppa, onko sulla myös kansainvälisiä faneja? Olen kuullut, että siellä internetissä niin siellä on kirjoitellut jotkut muutkin kuin suomalaiset. Minä en pysty nappailemaan näppikseen, koska minulla on tällaiset tynkäkädet. No kerropas, millainen esiintymislava on sulle sopiva, kun sä olet niin kovin pieni? Se täytyy olla hieman korkeammalla kuin normaali ihmiselle. Otan nivala haltuun. Mitenkäs se Munamiehen pääsiäinen meni? Oliko vaarallisia aikoja? Ei ole hirveän vaarallista. Me harrastimme munamaalausta eli body paintingia. Sotamaalaukset päälle. No kyllä. Minut maalattiin eri väreillä ja sitten minä jouduin pesemään itseni. Eli minä hyppäsin altaaseen ja minusta tuli hetkiksi uppomuna. Me ollaan mietitty tässä semmoista, että onko Munamies luomumuna? No kyllä. Olen vapaa-kanan luomumuna. Olen saanut ajatella paljon sinisiä ajatuksia. Tietääkö Munamies, mikä on keltuaine? Tiedän. Se on minun sisus, mutta se on jähmettynyt, koska minut on keitetty niin monessa liemessä. Se ei voi nousta päähän. Minä laitoin ihan tämän takia keltaisen paidan tänään, että tässä voi olla niin kuin Munamies ja keltuaismies nyt sitten vierekkäin tänä aamuna. Sinulla on sininen. Eikö sinulla ruotsin väri? Ruotsin väreissä olla. Kuule Muna, miten sun kuori pysyy niin kovin valkoisena kaikkien näiden esiintymisten jälkeen? Minulla on erittäin hyvät pesijät, mutta kerran minulle tuli tussin jälki tuohon, kun minä kirjoitin nimikirjoituksia. Sitä en ole saanut vielä pois. Mutta sulla ei ole esimerkiksi varakuoria. Ei ole. Yksi ja ainoa kuori. Mitenkäs vielä nyt, kun se levylaulajan ura on tästä auennut, niin siellä studiossahan oli kova leipuri Maria Tyrni. Yrittikö hän mitään siellä studiossa tehdä? No, meidän levyyhtiön henkilökunta varmasti, ettei mitään ihmeellisyyksiä tapahtuisi. Me nautimme kappaleen eri huoneessa. Minä kyllä kuulin, kun Marja Tyrni siellä jotain hihkuu, mutta hän ei päässyt minun lähelle. Hän olisi saattanut yrittää vaikka vatkata sitten miehen. Minusta olisi tullut kohokas. Kuule, pakko kysy vielä, kun edelleen kun sä olet näin pieni, pelottaako sua kotieläimet? Ei pelota. Minä pidän erittäin paljon kotieläimistä, etenkin koirista. Ne ovat niin energisiä. Entäs jännittääkö kävellä jalkapallokentän ohi? Joo, se ei huuhkoja takia. Senkin takia, mutta joku saattaisi erehtyä luulemaan sua itse palloksi. En ole tullut ajatelleeksi. Ei jännitä. Paljon kiitoksia, Munamies. Kiitos teille. Hei hei. Hei hei.